Tänään lähdetään reissu. Kesä. Yes. Kaffit tulille ja pekonia pannu. Moro! Lähetäkö heittää kiekko? No niin, ei muuta kuin kamat kyyli. Hei, onko se Lehto se Juhani? No. Moro! Hassu sattuma, että säkin oot täällä. Joo, sattumalta. Alettiin jätkien kanssa lähteä tuonne Kajaanissa, mutta heittää kiekkoa. Aika loistavaa. Lähetkö messiin? Voisin lähteä. Mahtuuko kyytiin? Hyvinhän se meni. Reissu eka heitto. Lähe tiimilliin. Hyvä. Oi. Patentoitu porra. Kes siellä? On muuten kevyen tuntuiset ketjut. Joo. Kaunisti kimal. Kyllä, peli on avattu. Proskipit. Turnaa. Siellä. Hieno pöydi. Siellä. Oho. Poroja rollerilla lähti. Siinä oli hyvä myötä tuli kiekko. Hyvin lähti. Vari. Hyvä. Taitaa olla se toinenkin känkkä vähän tiellä. Täällä on vähän känkkiä tiellä. Putilla. Hienoa. Aika nätti. Ai vähän. Hyvä. Yes. Hienoa.
Ajaa. Ei ihan riittänyt käsi. On kova, on kova. Se on ensimmäiset parisataa kilometriä rullattu tälle päivälle ja nyt pelataan sitten Vimpelin vaara. Keli on ääryyttä. 22 varjonsa. Kyllä. Jotenkin näette, että Vimpelin vaarassakin on märkää, eikä tää maasto on ollenkaan kivaa se kunnossa. Ohoi, mikä pomppu! Hyvä sak. Ei tullut yhtä hyvää pomppua. Takaisin. Sinne lähe. Kuus kippi nyt. Hyvä. Hyvä. Mennäkö? Eikä mihinkään. Leittää. Hyvä. Minäpä en tarkkaan tiedä, kenen aloitteesta se on rakennettu. Kyllä, kyllä. Suosittu lento. Hyvä heti. Hyvä heti. Kyllä. No hyvä. Joo! Kyllä. No niin, se on putin. Ihan hyvin lähti. Kyllä. Se on silleen niinku kunnolla päässä. Jes. Mm.
ylään ja keskelle. Kyllä, sen parkissa. Hyvä. No, ylös. Hyllä laittaa. Pitkä. Sieltä. Hieno. Nyt. Kyllä. En mä osaa tota liidettä, se on yksi. Ei huono. Ai jaa. Selkko 50 pitkin. Tää on vaikea. Jokin kamera hinkuu. Aika tarkasti tuohon oksan kärki. Tai... Mä oon minä. Selvästi sisään. Tulee. Noni, sisällä on. Ai, ja putilla. Näin se kiivetään. Juhani, homma on paketissa. Mitkä fiilikset Vimpelin vaarasta? Oli ehkä odotukset vähän korkeammalla, mitä niinku... Okei, ihan siistiä väyliä ja tosi haastavia, mutta... Joku semmonen niinku puuttu vähän. Kerro. Antti Pikkarainen 6-7. Mika 6-1. Okei. Okay. Ari 7-5. Juhani plus 2. Hieno. 6-1. We'll be right back.
sitten oltais lehtikankaalla. Hetken aikaa ehti tulla vettä jo aivan perkeleesti. Jotain kuuroahan tuo puskee niskaan, ettei muuta kuin vesikilin kampetta päälle. Ukkosta pukko. Suomen kesä 2015. Kiitos. Miten se Antti, sulla lipes kiekko äsken vähän metään puolelle? Siellä taisi olla märkä. Pari märkää pihlajaa. Joo, sitä tuli vähän aikaa melko kovaa tuota vettä. Aika hyvin väisti puut. Nätti ässäkki poo. No niin, se ei lähde se. Ei se vaan. Turnaa. Hieno. Rupes vähän sateleen vettä ja nyt tässä ollaan niinku tovi ootasteltu, että tuo valo suvaittis vaihtoa silleen vihreäksi esimerkiksi. Olisi ihan kiva päästä tästä johonkin. Ei ihan tovekaan, varmaan muutama minuutti. Joitamia minuutteja nyt on nyt tässä. Vai jaa, no niin. No niin, selvä. Nyt se tilttasi. No tapahtuipa jotain. Ei 251 on se. Kainuu jää taakse. Katsellaan minkälainen keli on Vuokatissa. Ei mennyt ihan niin kuin suunnitelmien mukaan tämä homma. Hyvä. Mulla tää kiskirasti, tällä saa vähän sen kuin enemmän kuin tuossa. Imee yllättävän hyvin tämä mikrokontrolli. Okei. Ei paha. Usu. Menee. Väylään. Yes.
kääntänyt tässä. Ei se on sen verran vankka. Oh. No, siellä jos. Kyllä. Se on chest. Hienoa. Hyvä. Oh, se ylän. Pila. Oi. Tulee. Oh. Niin. Asento on hyvä. Eka päivä illa. Oli vähän pitkä päivä. Meinais olla vähän raskasta. Miten Antti, mikä oli päivän paras rata? Nää vuokit lähti iloisesti. Nää oli monta kertaa parempia kuin luulin ja sitten se himmeli oli vähän. Mitä nää tykkäsit tästä tuo noin vuokatista? Vuokatti oli ehkä paras. Keli oli paski. Kiinassa se oli vähän heikkoa, kun kaikki oli aivan läpimäärä. Oli huono elää. Niin. Löydettiin puuhalaustekniikkaa se toimisi. Mutta niinkö ihan muuten olisi ollut voinut mennä mökille aikaisemminkin. Nämä on hienoja väyliä. Nämä vuokatin niin olisi niitä paria vaarallista tiipaikkaa, muutamia hienosäätöjä vaille, niin ihan kympin niinkö turistiväyliä kyllä on. Mm. Tosi mielenkiintoisesti ja mukavasti piirrytysväylä. Kyllä, samaa mieltä. Miten päivä meni? Oliko kiva? No välillä oli kiva ja välillä ei kyllä yhtään. Mutta meinasit heittää holarin kuitenkin. No olihan se aika lähdetty. Ei ole koskaan ollut niin lähdetty. Joo, se oli kyllä aika hieno. No vuokatit oli parhaat, ainakin tämä jälkimmäinen oli minusta huono oli viime pelin vaihe. Joo. Kestilä oli ihan positiivinen ylläri. Odotustaso oli sellainen, että kunhan nyt käyvä. No toki ne hiekkalaatikkotiit nyt oli hölmöjä, mutta ihan mukavia väyliä. Kiva mesta. Vimpelinvaara oli Vimpelinvaara. Paljon hyviä väyliä, haastavia väyliä, sellaista missä pitää pelata paaria. Mä taisin pelata sen 3 päälle ja oon ihan kohtuullisen tyytyväinen. Semmonen oli Tour de Fripa 2015 päivä numero 1. Päivä 1, kyllä perinteinen.